No mä oon Santtu, on reilu 30 kaveri ja työskentelen Jyväskylässä ja asun Helsingissä. Mä valmistuin sotatieteiden maisteriksi vuonna 2007 ja sen jälkeen on toiminut kouluttaja opettaja tehtävissä. No mulla oli semmoinen tilanne, että vaikka mun tutkintoon kuulukin aika laajasti niin pedagogiikkaa, niin mun esimieheni kannusti mua hakeutumaan näihin opintoihin päivittääkseni osaamista. Ja mä en ollut aluksi kauhean innostunut tästä asiasta, mutta sen jälkeen kun mä tutustuin näiden opintojen rakenteeseen ja kuultuani sitten näistä mahdollisuuksista linkittää opiskeluun monessa kohtaa omiin työtehtäviin, niin mä päätin sitten hakeutua näihin opintoihin. Verkko-opinnot antoi mulle ihan mukavasti joustamisvaraa, koska oman ajankäytön suunnittelu korostui jo niin kuin ensimetreiltä lähtien. Ja lähiopetusta ei tosiaan ollut kuin kuukausittaisissa webinaareissa ja sitten meidän oppimispiirin verkkotapaamisissa ja syventävissä opinnoissa. No mä olin positiivisesti yllättynyt siitä, miten oppimispiiri kannusti eteenpäin opinnoissa. Eli vaikka me tavattiin vain kerran kasvokkain opintojen alussa infopäivillä, niin siinä meidän oppimispiirissä kasvoi älyttömän hyvä henki ja motivaatio verkon välityksellä. Lisäksi mä olin aika iloinen siitä, että lähes kaikki oppimistehtävät oli vuoden aikana mahdollista linkittää niin kuin omaan opettajuuteen ja oppilaitokseen. Pääasiassa sain itse valita aina oppimistehtävien lähestymiskulman siten, että se palveli nimenomaan omaa ammatillista kehittymistä ja sitten samalla koko työyhteisöä. No, mun mielestä verkko-opiskelu sopii erityisesti niille, joille lähiopintojen aikatauluttuminen ei ole mahdollista tai on muuten haastavaa. Ja pitää olla myös itsekuri, että tehtävät ei jää roikkumaan. Ja verkko-opinnot sopii myös erinomaisesti niille, jotka haluaa kehittää teknologian käyttötaitoja osana opettamista. No mä sain kattavan päivityksen ja kosolti uusia ajatuksia oman opettajuuteen. Heräsin vuoden aikana miettii useasti omaa ihmiskuvaani ja sen vaikutusta omaan toimintaani. Sisällöllisesti eniten sain opetusmenetelmien osalta. Valmista työkalupakkia opinnoissa ei tarjottu, mutta koostin sen itse ja olen onnistunut hyödyntämään oppeja moneen otteeseen omassa työssäni. Erityisen hienoa oli myös saada uusia ystäviä oppimispiirin opiskelijakollegoista. Ja kyllä mä voisin sanoa, että opettajan pedagogiset opinnot kannattaa suorittaa, vaikka ei vielä opettajana toimisikaan. Ne nimittäin antaa hyviä valmiuksia erilaisten oppijoiden, eli ihmisten kohtaamiseen, ja avaa näkemystä myös omaan opiskeluun. Opinnoissa oppii paljon myös itsestään, kun tarkkailee omaa opiskelua ja kehittymistä.